Radio on edelleen myös Eurooppaan, keskialoilla 963 ja 558 kHz. Täällä Pori. Ja suojeleminen on kohde. Porin entinen lyhytaaltoasema. Ja tämä ääni oli sen sielu. Miltä kuulostaa? Tutultahan tuo kuulosti vielä. Kyllä se monta kertaa on tullut kuulleeksi nuo kuulutukset vuosien varrella. Joo, nuoruus tulee mieleen. No miltä tuntuu seistä tässä? Nyt tuntuu vähän murheelliselta. Niin siis rakennus on aika murheellisessa kunnossa. Tämä on ollut tyhjänä kauan. Milloin te täältä lähditte? Me lähdettiin 85. Niin, 85, 86. 86 loppui niin lähetykset tästä. Sen jälkeen tämä on ollut Porin kaupungin hoteissit. Selvästi näkee, että ei ole tehty vuosikymmeniin mitään tämän rakennuksen kunnon eteen. Katsotaan. Oho, aika murheellinen seinä tuli vastaan heti. Trukkilavoja. Tää on kauheas kunnon. Hävityksen kauhistukset näyttää. Suomen Yleisradio. Aamulähetyksemme on päättynyt. Kuulemiin. Porin lyhytaaltoaseman perustamisesta päätettiin eduskunnassa vuonna 1938. Funkkistyylinen rakennus valmistui arkkitehti Hugo Harmian piirustusten mukaisena heinäkuussa 1940. Vihkiäiset pidettiin sodan jälkeen marraskuussa 1948. Maamme ensimmäinen suuritehoinen 100 kilowatin lyhytaaltoasema alkaa toimintansa, joka tällä haavaa taida olla suurimpia lyhytaaltolähettimiä Euroopan mantereella. Asema oli Porin ja koko Suomen ylpeys. Suuremmoinen osoitus valtavasta tekniikan kehityksestä. Ja tämä oli se aseman suurin ylpeys. Markkoonin 100 watin lähetin. Koko komeus tehtiin sitä varten, että niin sanotusti Suomen ääntä, eli käytännössä Yleisradion ohjelmia, voisi kuunnella aina toisella puolen maapalloa. Asema saa ohjelman puhelinyhteyksien avulla lähettimöön ja teknikot hoitavat sen edelleen avaruuksiin. Eli lähetyksiä ensinnäkin suomalaisille ulkomailla, siirtolaisille ja merimiehille. Aluksi esimerkiksi normaalista lähetysvirrasta poimittuja uutisia ja ajankohtaisohjelmia parisen tuntia päivässä. Mutta myös erityisesti lyhytaaltolähetystä varten Pasilassa tehtyjä ohjelmia. Pohjois-Amerikkaan ja Länsi-Eurooppaan, josta lyhytaallot niin sanotusti pomppivat ionosfäärin ja maan väliä vielä Etelä-Amerikkaan ja Australiaankin saakka. 70-luvulla Eurooppaan lähetettiin lähes kotimaan radiotoiminnan luonteista kanavaa. Mukana lyhyitä uutiskatsauksia myös englanniksi ja ranskaksi. You're tuned to Radio Finland, and this is Donald Fields in Helsinki. First over to Joe Brady for today's news. Aseman loppu koitti, kun Pori kasvoi kiinni sen ympärille. Voimakkaat radiolähettimet aiheuttivat kaikenlaista häiriötä sähkölaitteisiin. Ympäröimät talot vaimensivat radiosignaalia, eikä uusien antennien vaatimaa tilaa enää löytynyt. Kun lyhytaaltotoiminta siirrettiin uuteen paikkaan 80-luvulla, rakennus jäi tyhjilleen. Nyt se on tuhoutumassa kovaa vauhtia. Siinä on katto- ja seinäongelmia. Se tarvisi pikaisesti edes ojat ympärilleen. Suorastaan pelottaa, että pysyykö tuolla katossa loput enää paikallaan. Tulee niskaan. No, mikäs tila tää nyt sitten oli? Lähetin halli. Tässä oli lähettimiä tässä tilassa. Täällä seinällä on näitä yksinkertaistettuja kyskentäkaavioita. Kaavioita? Niin, joku on jatkanut tästä nykytaiteilijan versiota. Joo, tää on vähän uudempi versio. Täällähän on ihan tasokasta taidetta. Tässä mikä tätä taideteoksen takana, niin siinä oli ikkunat ja siinä oli tarkkaamo, mistä pystyttiin katsomaan ja tarkkailemaan lähetyksiä. Tässä tilassa, missä nyt ollaan, niin tässä oli aikamoinen kohina, koska näiden lähettimien jäähdytysjärjestelmät piti semmoista aika hurjaa kohinaa, että tässä oli niinku
ei voinut niin pitkään aikaa oleskella sillä lailla. Että sen takia oli tarkkaamo erikseen tuossa. Pitääkö paikkansa, että amalgaamit on täällä naapureilla soinut? En tiedä, mä olen täällä ollut tosiaan 68 lähtien, eikä mun ole koskaan soinut. Ja amalgaani on paljon suus. Ja niin ei meillä tässä tämmöisiä efektejä ollut, mutta kyllä piikkilankoista on. Se aluetta kierti piikkilanka-aidat, että jos siellä oli huono kontakti, niin kyllä sieltä kuului sitä ääntä ja kipinää. Tämmöisiä niin, kyllä jos oli. Siis laittoi korvan piikkilankaan? Ei vaan, se kuului kyllä ihan polkupyörällä ohi, niin kyllä se kuului siitä. Kuuluu radiolähetys. Kyllä. Mahtava, mystinen talo. Finland Calling. This is Finland Calling. Täällä Suomen Yleisradio. Täällä Suomen Yleisradio. Hyvää iltaa, hyvät kuuntelijat. Lähetemme päivittäin Amerikkaan suunnattua suomenkielistä ohjelmaa kello 10:11 jälkeen puolen päivän Eastern Standard Time. Kilojaksoluvut ovat 15 190, 17 800 ja 9 555. Karelia. Ne? Taitaa olla tuttu. Joo. Kuinka usein tuli viikossa Karelia soitettua? Kyllä sitä varmaan tuli vähintään viikoittain, mutta en ole ihan varma kyllä siitä. Se maamelaulu oli tosi usein. Se tuli joka lähetyksen yhteydessä. Tässä on oltu niin kuin isänmaa-asialla kuitenkin. Kyllä, tämä oli Suomen ääni maailmalla. Mitäs tässä tilassa nyt oli? Tässä meidän takana oli taloon tulevat sähköt ja aputasasuuntaajia ja tällaisia parvekkeilla. Täällä ylhäällä oli yksi lähetin. Niin Suomessa ei ole enää lyhytaitolähetyksiä. Yleisradiohan lopetti omat lähetyksensä 2006 vuoden lopussa. Että tätä palvelua ei enää ole. Eiköhän ole siis syytä soittaa vielä fanfaari lyhyt aalto lähetysten kunniakkaalle historialle.